Turun yliopisto, fonetiikan laitos. Turun yliopiston fonetiikan laitosta meille on lupautunut esittelemään fonetiikan oppituolin haltija, professori Kalevi Viik. Professori Viik, kertokaapa meille, mitä fonetiikka on. Meillä täällä Turussa harrastetaan fonetiikkaa lähinnä kielitieteelliseltä kannalta. Tämä tarkoittaa sitä, että meillä on tehtävän jako puheopin kanssa niin, että logopediset asiat kuuluvat puheoppiin ja kielitieteellisemmät asiat sitten fonetiikkaan. Meillä on aika hyvät tutkimuslaitteet täällä, joilla voidaan tutkia eri kielten ääntämistä ja eri murteiden ääntämistä. Meidän tehtävämme on oikeastaan ehkä kaikkein tärkein tehtävä on antaa foneettinen peruskoulutus kaikille kielten opiskelijoille. Ja sitten jos joku opiskelija ryhtyy opiskelemaan fonetiikkaa aineena, niin sitten me annamme tässä laboratoriossa hänelle tiedot ja taidot siitä, millä tavalla foneettisia tutkimuksia voidaan tehdä. Miten fonetiikan laitos Turkuun on saatu? Tänne saatiin fonetiikka oikeastaan vuonna 1956. Ennen sitä täällä oli suomen kielen ja fonetiikan laitos. Mutta sitten vuonna 1956 fonetiikka itsenäistyi. Tänne saatiin silloin assistentin toimi. Myöhemmin saatiin sitten lehtorin virka ja vuonna 1968 saatiin professorin virkakin. Niin että nyt fonetiikka on täysipainoinen aine. Meillä on fonetiikan virka, lehtorin virka ja sitten myöskin assistentin ja amanuenssin virat tätä nykyään. Välillä meillä oli myöskin teknikko, mutta nyt lama-ajan takia se otettiin meiltä pois. Seuraavaksi professori Viik esittelee meille fonetiikan laboratoriota pienen kiertokäynnin muodossa. Nyt ollaan fonetiikan laboratoriossa, joka sijaitsee tässä Juslenian alakerrassa. Tässä laboratoriossa on opetustilat ja myös tutkimustilat, erilaisia tutkimuslaitteita, joita ehkä voidaan hetken kuluttua katsoa vähän tarkemmin. Tässä on teknikon huone. Oikeastaan tämä huone on nykyään jo historia, koska ei meillä ole teknikkoakaan enää. Mutta tässä huoneessa teknikko rakensi muun muassa puhesyntetisaattoreita, eli aika mutkikkaitakin laitteita, jotka saatiin puhumaan, tuottamaan siis luonnollista puhetta. Samoin tässä teknikko korjasi magnetofoneja ja niin poispäin. Mutta tämä kaikki on nyt oikeastaan historiaa senkin takia, että tutkimusvälineet, joita me käytämme, ovat tietokonepohjaisia nykyään. Mitään niin sanottuja mustia laatikoita ei enää ole käytössä. Tässä meillä on meidän kaikkein paras tutkimusvälineemme, Sonograf, joka saatiin noin vuosi sitten. Tämä on tietokonepohjainen ja sillä voi oikeastaan tutkia ääntä melkein millä tavalla tahansa. Ajatus on se, että kun ihminen puhuu, siis kun ääni tulee mikrofoniin, niin samanaikaisesti, eli reaaliajassa, tämä puhuttu puhe muuttuu ääneksi. A, E, I, A, E, I, O, U, Y, Ä, Ö. Jokaisesta äänteestä tulee siis erilainen kuva tähän ruutuun, samoin tähän kohtaan. Näyttäisittekö meille käytännössä, minkälaisia ongelmia Sonografilla voidaan ratkaista? Jos saa ottaa pikku esimerkin. Yleensä väitetään, että itäsuomalainen ää ja länsisuomalainen ää ovat hiukan erilaiset. Tätä eroa on korvakuulolta aika vaikea kuulla, mutta tämän laitteen avulla eron näkee aika selvästi. Äänän tähän nyt
ensin länsisuomalaisesti ja sitten itäsuomalaisesti väärä pää sanat. Siis ensin länsi, sitten itä. Väärä pää, väärä pää. Tässä näkyy ensin länsisuomalainen väärä pää. Ja sille on tyypillistä, että nämä kaksi mustaa viivaa eli formanttia ovat aika kaukana toisistaan niin, että tähän väliin jää tämmöinen valkoinen viiva. Samoin tässä kuvassa nämä kaksi vuoren huippua ovat verrattain kaukana toisistaan. Nyt vyörytän tähän itäsuomalaisen väärän pään ja huomataan, että näiden kahden mustan viivan eli formantin välissä ei olekaan sitä valkoista viivaa niin kuin äsken. Eli nämä kaksi mustaa formanttia ovat lähempänä toisiaan. Samoin nämä kaksi vuorta tässä ovat huomattavasti lähempänä toisiaan. Näistä kaikista voi suorittaa tarkat mittaukset ja sillä tavalla ikään kuin todistaa, että Itä-Suomen ää on aivan erilainen kuin Länsi-Suomen. Täällä on paljon ääni- ja kuvatallenteita. Kertokaapa meille niistä jotakin ja voisitte ehkä näyttää myös jonkin esimerkin. Ei niitä nyt niin kovin paljon ole, mutta olen tässä 4-5 vuoden aikana käynyt keräämässä eri kielistä, sukukielistä äänityksiä niin, että tässä ylimmällä hyllyllä on eestin kielestä äänityksiä. Tässä on sitten tseremissistä eli marin kielestä, sitten on liivin kielestä ja sitten suomen murteista. Tämmöisillä matkoilla tulee äänitettyä vähän muutakin kuin pelkästään foneettista materiaalia. Tässä on Volgan rannalta eräs marilaisnainen, joka esittää sikäläistä tanssia.